Moi, mä oon Aino. Moikka, mä oon Hinni. Tervetuloa Laurean ammattikorkeakoulun Leppävaran paikallisyksikön yksityiskierrokselle. No niin, tuu mukaan. Moi! Welcome to Laurean Scene. Hei, moi. Mikä paikka tää on? No nyt me ollaan vaan Laurean keittiössä. Ja täällä noin meidän restologi-opiskelijat harjoittelee ravintolalan käytännön hommissa. Mä ite myös olen opiskelija, että toimin tällä hetkellä esimiesharjoittelijana täällä Bar Laureassa. Oikeastaan meidän kaikki toimipisteet pyörii opiskelijavoimin, että opiskelijat harjoittelee. Tässä on ravintola Flow, meidän a la carte ravintola, jossa on vähän fine diningia. Hi. Oh. Are you lost or something? Well, maybe. Yeah. Okay. Well, I work in here. If you want, I can just show you around. Okay. Yeah? It's okay. All right, Sounds let's go. good. Okay. In my opinion, this is the heart of this building, so-called SID Labs. Mitäs täällä tapahtuu? Mä suoritan tämän opintoon liittyvää työharjoittelua. Se liittyy T&K-hankkeeseen, jossa tehdään palvelualan yrityksille. Cool. But what is this something tech? Se on Development and Research, tutkimus- ja kehittämistoimintaa. Okay. Kuulostaa tosi tärkeältä. Tervetuloa kirjastoon. Nyt ollaan Laurean toimistossa. Laura MK on Laurean oma opiskelijakunta, josta voit hankkia esimerkiksi opiskelijakortin ja haalarit. Sä voit tutustua meidän kaikkiin koulutusohjelmiin netissä osoitteessa www.laurea.fi. Mitä sä oot tykännyt Laurean Sidissä? Kyllä mä oon tykännyt. Mä oon suosittanut. Toivottavasti te olette nauttinut tästä yksityiskierroksesta Laurean Sidissä. Ja toivottavasti nähdään koulun käytävillä. Moikka!